Mistä tiedämme, miltä tuntuu olla kiusattu? Emme ainakaan, jos olemme katsojia tilanteessa tai tekijöitä. Olen itse ollut aina siis vähän hiljainen, ujompi, enkä ole sitten tehnyt paljon ystäviä. Tuntui siis, että en kuulunut joukkoon ja se on sitten helppo kohde tulla kiusatuksi. Muistan, kuin useita kertoja minua haukuttiin neekeriksi. Rättipä on myöskin tuttu sana. Syinä on yleensä väri, kulttuuri, uskonto, ulkonäkö ja muu suuntautuminen. Muistan koulussa yhdellä liikuntatunnilla, kun oltiin pukuhuoneessa ja yksi tyttö istui mun viereen. Oltiin siinä vaihdettu vaatteita ja mentiin sinne saliin. Ja koskin vahingossa häneen siis jalallani ja näin sen irvistyksen naamassa ja hän meni siitä sitten syrjempään musta ja kun olisi koskenut roskaan. Jos omalla käyttäytymisellään on vaikuttanut kiusaamiseen, niin en usko, että siitä hyvä omatunto jää. Muutin Lontooseen pienenä perheen kanssa ja aloitin koulun siellä. Välitunnin minua kiusattiin rajusti, sillä itse en ymmärtänyt englannin kieltä ja aina yritin valittaa välituntivalvojille, mutta he eivät ymmärtäneet valitusta. He tönivät minua käytävällä, heittivät mun kirjoja maahan, heittivät minua erilaisille esineillä, pahiten oli ruokala. He eivät antaneet minun syödä rauhassa ruokaani. Muistan on päiviä, jolloin minä en edes tullut ruokalaan heidän takia. Ne olivat samoja ihmisiä, joka päivä. Yläasteella siitä alkoi tulemaan, niin kuin sanotaan, vähän vakavempia juttuikin. Niin kuin, miten se nyt sanoo, ei pystynyt tulla aamuisin kouluun. Niin kuin, että sieltä tultiin teetse, hakkaamaan ja potkimaan. Ja koulun kääntöpaikalle tuli jotain poikia, jotain sanotaan pari vuotta vanhempia. Halusi mut sytkäriin ja sitten mä sanon niin kuin näin, että mulla olisi sytkäri nyt mukana, niin kuin, että mulla olisi sytkäri. Sanoin, että ei, me nähtiin, että sulla oli sytkäri, vaikka mulla ei oikeasti ollut sitä sytkäriä. Ja sanoin, että anna se sytkäri. Mä sanoin, ei se ole tässä, menee kaapilla, että se on mun kaapilla. Ja sanoin, että mennään sitten kaapille hakemaan sen. Mä sanoin, että ei mennä, että tässä on mitään ongelmaa, yritin siinä puhua, mutta sitten vaan lähti ja alkoi hakkaaminen ja pistettiin maihin ja potkittiin jonkun koltin vihreän sytkärin takia, kun ei ollut omaa sytkäriä. Yhdessä kohtaa niin mun ystäväkin alkoi niin silleen haukkumaan mua sanomaan, että sä oot sellainen ja tällainen ja sä oot vammainen ja tollainen. Niin se niin kuin, tai sillä tavalla se sanoi näin, että se niin kuin heittää läppää. Mutta jos joku tollainen toistuu tietysti, joka päivä, niin ei siinä tullut tietysti, ei siitä tullut ollenkaan sanan läppäolo, että sitä alkoi itse niin kuin myöhemmin myös uskomaan. Silleen, mitä sanoit jo, että sä oot ruman näköinen, sä oot tyhmä ja sä oot vammainen. Ja yhdessä vaiheessa oli sellainen, että nolotti ihan niin kuin, kun mä aloin uskoa sitä, mitä sanon läpäksi. Vapaa-ajan elämässä kiusattuja. Esimerkiksi sanotaan, kun me mentiin kavereiden kanssa yksi kerta hissiin, niin siinä oli niin kuin mun kaverin kaveri, että mä en silleen pitänyt siitä ja hänen silleen käyttäytymistavasta ja persoonasta. Ja joku oli sitten kussu siihen hissiin ja astui siihen päälle ja potki sit mua selkää ja muualle niillä kusisilla kengillä. Se on nyt saman luokalla mukaan yläasteella ja selvästikin tullut vähän sisältä aikuisemmaksi ja tajunnut, että siinä on mitään järkeä. Ja myöskin itse myöntää sen, että hän on ollut joskus kiusaaja ja niin kun, se on myöskin hyvä, että niin kun katuu sitä sillä tavalla. Ja me ollaan nyt ihan hyviä kavereita silleen, ollaan ihan normaalisti ja tälleen, eikä niin kun puhuta eikä muistella niistä vanhoistutuista silleen. Aluksi minua kiusattiin, kun olin ala-asteella, koska en osannut kunnolla suomen kieltä ja olin ainoa tummaihoinen luokassa. Kunnes pääsin pois ala-asteelta yläasteelle, niin minusta tuli se kiusaaja, koska minulla oli vihaa valkoisia kohtaan, koska mua syrjittiin. Niin etsin omasta luokastani sen heikon oppilaan ja aloin häntä kiusaa. Aluksi se oli sellaista pientä kiusaamista, että tökin kynällä oppilasta silleen, että opettaja eikä muutkaan oppilaat huomanneet. Kaadoin maitoon suolaa
Nipistelin häntä, tökin kynällä kylkeen, söin hänen leivän, huutelin korvaan, syljenneet hänen päälle ja kaataneet vettä, haukkuneet häntä ja kun hän on istunut vaikka tuolilla, niin ollaan vedetty se tuoli pois, että hän tippuu maahan. Myöhemmin olen pyytänyt kyllä häneltä anteeksi ja pyytänyt monta kertaa anteeksi ja nyt me ollaan niin kuin tavallaan kavereita, koska minä olin se tyhmä, kuka kiusasi häntä ja hän ei ikinä tehnyt mulle mitään takaisin.